Bö ja tervetuloa aurinkoiseen Kööpenhaminaan, Tanskaa. Ja taustalta näkyy, niin täällä on pikkasen uutta Mersua. Ollaan tänään katsomassa. Itse asiassa 2 mallia, eli CLA Sedan ja Shooting Brake. Ja pistetään 2 eri videoa, koska näillä on vähän eri embarkot. Eli ensin katsellaan vähän niin kuin ulkoisesti näitä, miltä näyttää. Ja sitten pari päivää myöhemmin tulee sitten se koeajo fiilikset. Koska ei niitä saa samaan aikaan julkaista ja tiukat sopparit on allekirjoitettu, että tiettyä aikaa saadaan julkaista. Mennään katsoa kuitenkin, mitä täältä löytyy. Täällähän on heti tämmönen puoliksi purettu ja leikattu CLA, joka nyt, tää on kyllä tosi mielenkiintoista. Nähdään vähän, mitä se on syönyt. Tuntuuko vakuutusasioiden hoitaminen vaikealta ja kivulialta työmaalta? Laita tarjouspyyntö osoitteessa www.pohjantahti.fi/Keski-Suomi. Parhaamme tehdään ja ollaan varmoja, että pystytään yllättämään positiivisesti. Parempaa sähköä. Kyllä, se jossa on Nesteen laatu. Neste MY, uusiutuva lataus. Suuri sähköautotapahtuma sunnuntaina 27. Tuusulassa. Esittelyssä markkinoiden kuumimmat sähköautouutuudet, ruokarekka sekä kymmeniä sähköautomalleja. Tule, näe ja koe. fltp.fi. Näillä väreillä on varmasti jotain merkitystä täällä, mutta ehkä se sitten selviää vielä. Aika rajuja tällaisia törmäyspalkkeja täällä prässättyjä ja vähän tekee sellaista vinotukea samalla tuohon myös takaovessa. Paljon on myös tekniikkaa, siellä on kaiuttimia ja ikkunan nostimen koneistoa ja tietysti sitten kahvakoneistot myöskin ja airbagit myöskin. One more. You see also this part full airbag. Ja näyttäisi sille, että saadaan Frankki myös tänne eteen tällä kertaa. Siinä on sähköinen ohjaustehostin. Tässä näkyy aika hyvin, miten kaukana tuo koetaulu on täältä ikkunan alareunasta. En ole koskaan nähnyt tällaista halkaisua. Niin on. Airbag on siellä rullattuna. Joo. Ja siellä on sitten akkua tuolla. Tässä on sitten vähän esitelty näitä materiaaleja, eli penkin päälliset on kierrätettyjä pulloja. Penkin vaahtokin on 15% kierrätetty. Tunkin korvake, niin se on myös kierrätetty. Pissapojan nestesäiliö, kierrätettyä polypropeenia. Täällä on sitten vähän näitä verhoiluvaihtoehtoja. Tämä on aika kiva. Kyllä tämä nyt kuitenkin Mersuun sopii. Täältä löytyy sitten tämä koko tekniikka leikattuna ja on kyllä todella menty yksityiskohtiin, että löytyy jopa tuolta akkukennoja. Mutta siellä on siis takamoottori. Siellä näkyy vähän kelaa ja teoelektroniikkaa. Ne on kaikki tuommoisessa apurungossa. Sitten on akkupakettia. Minä vielä kohta katsoo tuonne noita moduuleita ja etumoottori. Tätä on myös tietysti omassa apurungossa ja nämä on nyt sitten akku on kiinnitetty runkoon kysymys. Että akku ei ole ehkä nyt kovin rakenteellinen osa. Siellä näkyy kennoja. Eli olisiko nämä nyt prismaattisia sitten nämä. Mutta selvästi siinä on, olisiko tuossa yksi moduuli. Onko tämä nyt niinku kuskijalkatila on saatu vähän lisää tilaa tai sitten vaan, ei se on ehkä leikattu vaan. Mutta näyttää, että se moduulirakenne sieltä vielä löytyy, vähän isompia moduuleita kuin aikaisemmin. Sitten täällä on varmasti näitä lataussysteemejä tässä. Tää näyttäisi olevan näitä kaasujen poistumis kautta hengitysventtiilejä, joko edessäkin, ei ole edessä. Että äkkiä laskettuna niitä on 4.
Takamoottorissa on siis kaksi vaihdetta. Ja takamoottorissa on myös vesijäähdytys, etumoottorissa on vain öljy- ja ilmajäähdytys. Ja kysyy myös tätä huollettavuutta, että onko laakerit vaihdettavissa, niin ei kuulemma pitäisi olla mitään ongelmaa, mutta ei ole ollut ihan varma vastaus. Ehkä tähän saadaan vielä selvyyttä. Turvajärjestelmistä vielä, niin täällä keskilattialla on tuollainen keskusyksikkö. Kaikki nämä keltaiset osat liittyy nyt näihin airbageihin. Ja sitten näitä antureita on täällä ympäri autoa. Tuolla on yksi, tuolla on joku, tuolla ovessa on, täällä on joku anturi. Ja kaikki nämä nyt sitten päättelee sen ei-toivottavan kolarin yhteydessä, että mitä airbageja sitten käytetään. Että kaikkea ei suinkaan aina räjäytetä, vaan tarpeen mukaan. No niin, sitten meillä on täällä tämä uusi MBUX, eli uusi käyttöliittymä. Ja tämä ei nyt ole pelkästään käyttöliittymä, tähän sitten ohjailee vähän muutakin. Täällä auton kulutuksia vaikuttaa tietysti niihin navigoinnit ja muut. Ja nyt sitten tässä navigoinnissa onkin nyt yhdistetty Google, eli toihan näyttää tutulta Googlelta, mutta siihen on sitten yhdistetty vielä Mercedes-Benzin älyjä. Siellä on myös AI-agentteja, joita käytetään sitten aina sen mukaan, että mitä tarvitaan. Että vaikka säätietoja, niin nyt se ilmeisesti tulee jostain Bingin tekoälyagentilta se säätiedot, mutta sitten tietysti ensi vuonna on ehkä eri agentit, niin ne voi sitten muuttua sen mukaan, että mikä on aina sitten sopivin tai paras. Tässä nyt voi käyttöliittymääkin vähän katsella ja täällä on myös tällainen näyttö. Tähän tulee sitten nämä lähellä olevat pyörät ja autot, kun ollaan oikeassa autossa. Todella tarkat grafiikat näissä näytöissä, että ei kyllä niin kuin häviä yhtään noille kalliimmille EQS- ja EQE-malleille, että todella hyvä kontrasti ja kirkkaus näissä. Ja tosi miellyttävä tämä grafiikka, on värejä käytetty, mikä helpottaa sitä tunnistamista. Ne on riittävän isoja nämä painikkeet. Sitten näitä pystyy vielä niin kuin konfiguroimaan. Tietysti kaikki on mahdollista. Ja oliko täällä nyt sitten tekoälyagentti, jolle voi sitten myös kysyä vaikka mikä on valuuttakurssi nyt sitten täällä Tanskassa. Ja tässä nyt näkyy kaikki nämä painikkeet, mitä täällä on. Eli ohjauspyörän painikkeet ja sitten toi on siinä keskikonsolissa. Ja tämä on siis apukuskin näyttö on sitten lisävaruste. Ja tuossa keskellä on myös kamera, jota voi käyttää sitten vaikka johonkin nettipuheluun tai ottaa selfien, jos näin haluaa, mutta varmaan sillä on vähän järkevämpiäkin käyttöä. Voi yhdistää peliohjaimen tähän, eli täältä löytyy sitten pelejä myöskin. Niille, jotka niitä haluaa, että
Tässä on vielä sekin, että kuljettaja voi kuunnella vaikka podcastia ja apukuski voi pelata tuossa ja liittää langattomat kuulokkeet, niin sitten ei häiritse toisiaan. Ja myös videopalvelut löytyy siellä. Että aika hyvälle näyttää kyllä tämä käyttöliittymä, kun ottaa vielä huomioon tämän 50 000 euron hintaluokan. No niin, ja nyt ollaan päästy sitten katsomaan aivan uutta. Siellä on shooting breakia ja tämä on nyt ihan maailman ensi-ilta ja tässä oli vähän tällaista salamyhkäisyyttäkin, että tämä pitää tallentaa eri muistikortille ja sitten saan sen muistikortin myöhemmin, ettei tapahdu tietovuotoja. Mutta nyt päästään ihailemaan tätä siellä on shooting breakin eleganssia ja akseliväli on ihan sama kuin sedanissakin. Pituus on ihan sama. Et nyt tietysti toi kattolinja jatkuu pidemmälle ja sitten on saatu noin 37 litraa lisää tavaratilaa tonne. Pikkusen korkeampi katto varsinkin takapenkillä, että täällä on 26 milliä enemmän tilaa sitten täällä pääntilaa kuin tuossa sedanissa. Ja se on 2-metrisellekin jo ihan merkittävä parannus. Ja sitten ihan kiva juttu, niin tää on tällainen lasikatto, mitä pystyy säätämään läpinäkyvyyttä ja myös noita tähtiä. Tähtien väriäkin pystyy vaihtamaan. Valaistuksen määrää. Kaikki on mahdollista säätää. Sitten kurkataan tänne peräkontin puolelle. Täällähän on kyllä ihan kivasti tilaa. Täällä ei paljon ole täällä lattian alle. Toi on oikeastaan se kaikki mitä siellä on. Eli aika vähän lisätilavuutta sen on. Mutta on otettu ihan hyvin käyttöön näitä sivukoloja täältä. Nyt on ehkä vähän pimeä tää kuva. Ja tietysti sitten penkit kaadettuna, niin tilavuutta on reilusti. Mennään tänne takapenkille vielä. Mutta kyllä tää ihan, siellä oli just sormet mahtu väliin, niin täällä on nyt 5 senttiä. Selkeä ero. Hintaa ei vielä julkaistu, mutta edellisessä sukupolvessa se oli noin 5 tonnia taisi olla se shooting breakin ja sedanin ero, että varmaan samaa luokkaa. On sutjakka ulkonäkö.
No niin, siinä oli nyt CLA ja CLA Shooting Breakin ensimmäisiä fiiliksiä, miltä ne näyttää ja mitä tekniikkaa sieltä löytyy. Ja sitten seuraavassa videossa päästään sitten vihdoinkin ajamaan CLAlla ja katsotaan, että minkälainen ajotuntuma löytyy ja mitkä fiilikset ja ennen kaikkea, että minkälainen se kulutus sitten oikeasti on, että onko se edes lähelläkään noita speksejä, mitä luvataan. Käy tilaamassa kanava, jos on vielä tilannut, käy kommentoimassa, miltä uusi CLA näyttää ja käy harkitsemassa myös BÖ Plus jäsenyyden tilaamista. Palataan seuraavalla CLA-videolla. Bye bye!